häiritsee tää tiellä. Tää on kiinni. Okei. Siis mä menen liian alas. Nyt mä oon niinku tällä korkeudella. Mun pitäis varmaan olla. Mä en kyllä yhtään tiedä uskallaks. Kyllä sä uskallat. Aika paha. Se on. Se on paha. Mut siis se on sekunnissa ohi. Sitten sä et tuo toisella puolella. Niin ja mä oon sit aina tässä kiinni, jos en mä jaksa roikkuu. Sit mä vaan tuun slingeihin roikkuu. Niin. Jaksat se roikkuu? Mitä? Kyllä sen tosi jaksat roikkuu. No jaksan, mutta toi 2 on sekuntia. pitkä ero. Okei. Mä menen liian kovalla vauhdilla tietenkin. Mä en saa laittaa silmiä kiinni. Et niin. Mä yleensä aina laitan silmät kiinni, kun mä pelkään. Okei. Hyvä.